Moi vaan, mun nimi on Minna ja sä katsot mun viikkokirjablokkaajana vlogia. Tän videon tarkoitus on näyttää teille, minkälaisia hommia mä teen viikon aikana kirjablokkaajana ja erityisesti kuinka paljon mulla menee siihen aikaa. Eka kuitenkin häpeilemätön oman hänen nosto, jos et vielä seuraa meitä somessa, niin käy ainakin katsoa meidän Instagram sekä FB-sivu, niin pysyt mukana siitä, milloin tulee uusia postauksia tai näitä uusia videoita. Ja sit käy ehdottomasti lukemassa myös blogia, koska siellä ilmestyy jokainen tiistai, torstai ja lauantai uusi postaus. Mut nyt pidemmittä puhetta, mennään siihen blogiin. Tänään on tiistai, 10.4. ja tästä lähtee mun viikkokirjablokkaajana vlogi. Tänään on mun vuoro postata, ja koska mulla on ollut niin hektistä elämää kaikki muut päivät tässä ympärillä, niin sen takia mä vasta tänään tiistaina teen tätä mun postausta. Mä kirjoitin tossa äsken ajatuksia tästä Rebecca Solnitin Men Explain Things to Me -esseekokoelmasta, ja se postaus menee ulos tänään, eli silloin kun tää video on tullut jo ulos, niin sä pääset lukemaan tän ja näkemään nämä kuvat, mitä mä tässä yritän just tosi kovasti vääntää. Mäpä näytän nopeasti, minkälainen tää mun setappi on tällä hetkellä. Eli mulla on siis makuuhuoneessa tällä hetkellä meillä, ja kuten näkyy, niin sänky on petaamatta. Ja mulla on täällä tietenkin tää teos, sitten muutamat polaroidit rekvisiittana, sitten mä ajattelin, että kun tuo on tommonen liila, niin sit mä käytän mun yhtä kappaalin paitaa tässä myöskin. Ja sitten kuten aina mun ottamissa kuvissa, niin täällä on myös, toi on siis ihan H&M-hommesta ostettu viltti, jota mä käytän yleensä taustana, jotta tulisi jonkunnäköistä kohesiota. Ja sit jos ei oo tota, niin sitten mä käytän yleensä jotain muuta valkoista taustaa. Tää viikko oli sellainen, että mulla oli itselläni julkaistuna ainoastaan yksi postaus silloin tiistaina, kuten tuossa edellisessä pätkässä nähtiin. Mikä sitten tarkoitti sitä, että Laura oli vastuussa kahden muun postauksen julkaisemisesta ja mä sain keskittyä kirjoittamiseen. Seuraavaksi tosiaan täytyy ottaa noi kuvat ulos täältä kamerasta ja laittaa ne, käsitellä niitä vähän ja laittaa ne tonne postaukseen ja julkaista postaus sekä tehdä somejaot. Meillähän on semmoinen periaate, että se, joka tekee postauksen, niin se tekee siihen myös somejaot. Eli käytännössä se jaetaan meidän Facebook-sivulla. Sitten se jaet, molemmat jakaa omat postauksensa Twitterissä. Ja Twitter on myös semmoinen, missä molemmat voi, niin kuin, sit voi jakaa myös sen toisen kirjoittaman postauksen. Ja yleensä retweetataan toisiamme silleen, että se menisi mahdollisimman monelle meidän seuraajalle se tieto, että hei, nyt on uusi teksti. Ja sitten sen lisäksi Instagramin päivittäminen on myös sen ihmisen vastuulla. Ja mä oon viime aikoina käyttänyt Lateria Instagramin tekemiseen jonkun verran, koska mä oon yrittänyt tehdä niitä tägejä, joita me saadaan Bookstagram-mailta. Ja se on ihan tosi kätevä, koska pystyy kirjoittamaan kuvatekstit tietokoneella ja sitten julkaisemaan kuitenkin kännykällä. Mä näytän nopeasti myös täältä, että minkälainen meidän postausten suunnittelusysteemi on. Eli meillä on täällä Driveissa tällainen postaukset kevät 2018, kohta vaihdetaan postaukset kesä 2018. Mutta täällä meillä on täällä reunassa, täällä näin, on se, että minkälainen postaus se on, onko se aihe, onko se arvio. Tää tämän päivän oli arvio. Sitten postauksen nimi, minkä jälkeen tulee se, että onko se edelleen teossa. Sitä ei ole aloitettu vai onko se valmis. Kuka sen tekee, minä viikonpäivänä se menee julki ja mikä se julkaisupäivä on. Tänään mun piti itse asiassa julkaista tämmönen aloittelijan opas YA-fiktioon. Mutta se on semmoinen, että mä en ollut ehtinyt aloittaa kirjoittamaan sitä, ja se on hieman työlämpi postaus, joten se tulee tuossa vasta ensi viikolla.
Tiistaina mä käytin noin 1,5 tuntia blogin tekemiseen yhteensä. Sitten perjantaina mä tartuin uudestaan blogiin, kun mä suuntasin Jyväskylän keskustaan kahvilaan kirjoittamaan. Tänään on perjantai ja mä istuin äsken juuri ehkä 2,5 tuntia, 2 tuntia Miriamsissa tuossa Jyväskylän keskustassa. Ja kirjoitin sellaista valtavaa aloittelijan opas YA-fiktioon postausta, joka on määrä tulla ulos ensi viikon torstaina. Sen piti tulla ulos jo tämän viikon tiistaina, mutta sitten mä olin laiska blokkaaja ja kirjoitin tavallisen arvion sen sijaan, koska tiesin, että toi postaus on työläs tehdä. Ja varsinkin, koska mä haluan siitä sellaisen varsin kattavan postauksen YA-fiktioon. Mä huomaan tässä kirjoittaessa omia semmoisia lukuvikoja, varsinkin suomenkielisen YA-fiktion suhteen, koska mä en lue suomeksi juuri ollenkaan enää, mikä on myöskin semmoinen lukuvika, mikä mun pitäisi ehdottomasti korjata. Sama se, että mä luen kontemporaria ihan hirveän vähän verrattuna esimerkiksi dystopioihin tai fantasiaan. Ja nyt kun mun pitäisi suositella niitä kirjoja, niin musta tuntuu, että mä en osaa suositella mitään muuta kuin fantasiaa tai dystopiaa. Mutta onneksi internet on olemassa ja onneksi mä en ole ihan niin tietämätön, etten olisi lukenut hieman John Greenia ja Rainbow Rowellia. Mutta tosiaan tänään mä käytin 2 tuntia, 2,5 tuntia pelkästään tutkimukseen ja kirjoittamiseen. Ja sitten se postaushan ei siis tullut vielä edes valmiiksi. Eli se täytyy vielä viimeistellä, kirjoittaa loppuun ja ottaa kuvat ja suunnitella somet ja yms. Se oli tuottossa 2-tuntinen, koska mä sain tosi hyvin kirjoitettua sitä postausta, vaikka se ei vielä valmiiksi tullutkaan. Mä usein oikoloin mun omat tekstit ainakin kerran, eli jopa 2 ennen kuin ne menee julki. Ja sitä mä tein sunnuntaina noin 1 tunnin verran illalla. Maanantaina mä olin suunnitellut ottavani kuvat siihen postaukseen, mutta tänään on tosiaan maanantai. Äsken mä käytin ehkä noin 1,5 tuntia siihen, että mä vaan kävin Instagramia läpi ja yritin etsiä meille lisää seurattavia. Me alkaa ole noin 450 seuraajaa tällä hetkellä ja sitten me seurattiin vaan noin 160 tyyppiä, niin sitten mä yritin vähän sitä suhdetta siinä korjailla ja siihen tosiaan meni ehkä varmaan 1,5 tuntia. Ja tänään mulla oli tarkoitus ottaa kuvat siihen aloittelijan YA-opas postaukseen, mutta se näyttää tällä hetkellä aika mahdottomalta, koska on niin harmaata. Siis tänään on vaan semmonen päivä, että on pakko pitää taas noita valoja päällä ihan vaan keskellä päivää, kello on nyt siis jotain 12 päivällä. Mä ehkä mietin, että mä voisin ottaa ne tossa parvekkeella. Katsotaan, saadaanko me mitään kuvia tänään aikaiseksi. Loppujen lopuksi mä otin siihen YA-postaukseen niin kuvat vasta seuraavan viikon torstaina, eli silloin kun se postaus meni julki. Kokonaisuudessaan mä käytin viikon aikana blogin tekemiseen yhteensä 5 tuntia. Siinä pitää kuitenkin ottaa huomioon se, että se on aikaa, jolloin mä oon eksklusiivisesti istunut koneella tai ottanut valokuvia tai tehnyt jotain ihan tosi tiukasti blogiin liittyvää. Mutta kirjablokkaanenhan mulla menee tietysti ihan luonnollisesti aikaa siihen, että mä luen. Tai hengaan somessa, keskustelen muiden kanssa kirjoista. Ja se oli sellaista aikaa, mitä mä en tässä blogissa ollenkaan pistänyt paperille, koska se on semmoista, mitä mä tekisin muutenkin mun omassa elämässä. Eli siis todennäköisesti 5 tuntia on semmoinen aika, jonka mä joudun omistamaan blogille niin kuin sille tekniselle tekemiselle. Mutta sitten kaikki muu se harrastaminen siinä ympärillä, niin eihän se näy tällaisessa videossa vielä missään. Lisäksi mä asutaan mun blogikaveri Lauran kanssa eri kaupungeissa, joten me menee ihan uskomattoman paljon aikaa myös siihen, että kun me vaan keskustellaan WhatsAppin välityksellä siitä, mitä me ollaan suunniteltu ja mitä me aiotaan tehdä. Joskus me käydään ihan superpitkiä WhatsApp-keskusteluja siitä, että minkälaisia postauksia tai minkälaisia videoita me ollaan suunniteltu tekevämme tässä seuraavan parin viikon aikana. Mut hei, tällainen oli mun viikko kirjablokkaajana. Jos tykkäsit tästä videosta, niin paina sille peukut ylös ja tykkää tästä postauksesta WordPressissä ja Facebookissa ja Instagramissa ja kaikkialla, missä me tätä ikinä jaetaankaan. Ja sit jos haluat nähdä lisää tällaisia videoita, niin jätä ehdottomasti kommentti, niin me voidaan tehdä näitä lisää. Mä oon ainakin viime aikoina miettinyt semmosen reading vlogin tekemistä, se voisi olla aika mielenkiintoista. Sit muista käydä ehdottomasti lukemassa myös tähän
kyseiseen videoon liittyvä postaus, siellä mä aukasen vielä kirjallisessa muodossa sen, että kuinka paljon mulla sit menikään aikaa loppujen lopuksi. Moi moi!